Jos mietitte, että mitä paskaa tämä ihminen syö, niin juuri sitä. Tämä on chia-puuroa. Minä olen nykyään lifestyle-blokkaaja. Hyvää huomenta. Yes, ja päivän outfit on tämä, eli asu. Siellä on taas luotto Marimekon kassi. Sitten on tää Aknen paita, love it. Sitten on Karven Carlingsista ostetut erittäin revityt housut tosta polvien kohdalta. Ja sitten nämä valkoiset D-ruptit, ihan miten vaan. Sitten elefanttihuoneessa nämä Mangon tämmöset cat eye lasit. Rakastan, elän näillä. Badass. Jes, ja nyt oikein virallisesti hyvää huomenta. Mä en tiedä, näkyyks tuo näistä laseista toi kamera. Joo, näkyy. Niin se ei toimi. Joten laitetaan lasit hetkeksi varikolle. Mut joo, kello on tosiaan jo 11. Ja nyt on siis ihan tavallinen arkipäivä vielä toistaiseksi. Ennen kuin alkaa kesäloma. Niin kuin silleen yleisesti. Mulla henkilökohtaisesti kesäloma alkoi jo. Jos sä katsot tätä julkaisupäivänä, eli sunnuntaina, niin mun kesäloma alkoi jo viime perjantaina jo. Hetkellä mä oon kiirehtimässä niin kuin Fast and Furious bussipysäkille. Mä oon menossa parturiin. Ja sit parturin jälkeen mä tapaan Essin kello 2 stadissa. Mä käyn ostaa pari vaatetta ja sit me tullaan meille. Istutaan, jutellaan, chillataan paskaksi. Mä tästä lähden Itäkeskukseen, siis tää on Etelä-Haagasta kirjaimellisesti. Mä joudun toiselle puolelle Helsinkiä mennä parturin takia, mut kun parturi on vähän semmonen asia, mitä sä et niin kuin vaihda, että parturi siinä on semmonen luottosuhde, tietsä, että kun hän, tää Itäkeskuksen mägi, hän osaa tehdä mun hiukset niin hyvin, niin mä en nyt jaksa taas niin kuin lähteä vaihtamaan parturia. Mut joo, mä nytten kiiruhdan, koska mä oon niin kuin myöhästyn ihan näillä näppäimillä muuten. No niin, mä oon nyt Itäkeskuksessa, mun parturiaika alkaa noin 20 minuutin päästä. Ja bussimatka oli niin kuin next level, sinne tuli niin kuin joku nelosluokka. Ja sit ne alkoi kyselee, onks sulla AirPodit? Sit mä olin silleen, joo. Sitten onks toi iPhone X? Sit mä olin silleen, no joo. Sit mä oon vaan niin kuin laukun, et niin kuin mä tultiin itikseen, että mä laitan niinku AirPodit pois. Nyt oot sä tubettaja, kun ne näki mun kamerasta. Mä olin sinne, että voi vittu. No, siitähän ne vastasit sekos, että kyseli kanavaa. Mä sanoin, että mä en tee 10-vuotiaille videoita. 20 minuuttia, nyt mä menen vessaan äkkiä. Sit mä käyn hakee jonkun limun nopeasti ja niin edespäin. Parturis mä en silleen kuvaa. Se olisi vähän outoa, jos mä kävelisin mun kampaaja eteen kamera kädessä, kun se edes tietää, että mä niinku teen videoita niin. Tää on nyt vähän niinku naps, niin hiukset vaihtuu lennosta. Mut joo, nähdään kohta. No niin, taas on parturissa käyty ja hiukset on astetta lyhyemmät tai aika monta astetta lyhyemmät. Mä tykkään aina, että sivut on niinku lyhyet, koska ne alkaa niin nopeasti näyttää semmoselta sotkusilta. Ärsyttää vaan aina parturin jälkeen, kun näitä saatanan pikkuhiuksia niin kuin löytyy joka paikasta. Että mä joudun aina käymään vessassa ja niin kuin kirjoimme siihen lavuariin niin kuin pöllyttämään hiukset silleen, että saatana. Mut joo. Mä näen Essin stadissa noin 20 minuutin päästä, joten mulla on jo kiire. Niin. Seuraavaksi nokka kohti Rautatien toria. No niin, mä olen nytten törmännyt Essiin. Ja me tultiin nyt Starbucksiin, me käydään hakemaan tolle MLE e-pillerit ja taas sit me käydään shoppailemaan. Ainakin haluan Marimekosta yhdet unikkohousut ja sit mä haluan kaiken. Mä en oikeesti, mulla on niinku hajukaan puolistakaan mitä mä haluan, mut jotain mä haluan. Shoppailurahaa on. Niin me otetaan nyt Starbucksit ja ruvetaan shoppailemaan ja sit me mennään myöhemmin meille. Tultiin nyt Essin kanssa Marimekkoon. Essi on siinä. Istuu ja odottaa jien. Ja tällä kertaa mä sovitan näitä housuja. Mä itse asiassa sovitin näitä toissapäivän, kun mä kävin stadissa vähän katteleen, niin kun, että mitä mä haluan ostaa. Niin mä oon nyt miettinyt. Ja mä todennäköisesti ostan nämä. Mä vielä näytän teille, että miltä nämä näyttää mun päältä. Mut siis nämä on vaan upeat nämä housut. Mä en kestä. Oi siis nämä on upeat nämä housut. Marimekko on nyt nähty siellä, missä passi on siinä. Mä siis voin tunnustaa, että mä tulin siellä vähän hulluksi. Mä näytän sitten teille kotona, että mitä kaikkea mä ostin.
jumalauta, mä oon niinku, hyvät mä niinku tärissy, kun mä laitoin mun koodini siihen laitteeseen. Ja nyt me mennään ostamaan Vans-liikkeestä valkoiset loafferit, koska ne sopii täydellisesti ton asun kanssa, mitä mä ostin. Näette sit kotona, siis mä oon niin excited, mä en malta odottaa, että näette sen. Holy shit. Kirjaimellisesti toi aikaisempi klippi oli kuvattu siis 10 minuuttia sitten. Me mentiin Vans-liikkeeseen ja me löydettiin suoraan valkoiset loafferit, mitkä oli täydelliset. Ja mä otin ne niin kuin näin. Ja seuraava stoppi on Mango. Me mennään katsoa sieltä hauskoja aurinkolaseja. Olemme saapuneet kotiin. Ja tällä hetkellä lämmitämme ruokaa. Siinä on Essin. Näyttää ihan koiran paskalta. Mut joo, mä oon niin excited siis. Tällä hetkellä, tällä hetkellä mä en oo todellakaan excited. Mulla on niinku jumalauta, mulla on nälkä. Mut mä oon excited, koska te näette kohta mun ostokset. Mä laitan kohta sen OTD:n päälle ja sitten me tehdään drinkit Essin kanssa. Juodaan vain yhdet tänään. Ei mitään niinku miljoonaa, koska ei ole. Tänään on torstai. Ja tänään on torstai, jep. Essillä on huomenna things to do and places to be, samoin minulla. Niin mä laitan sen OTD:n kohta päälle, niin näette sen. Aloitetaanko ensimmäisenä tästä ei niin jännittävästä? Eli mä ostin Vansin perusvalkoiset tämmöset loafferit. Nothing special here. Tämmöset. Ja näissä on catchy sen takia, koska nämä sopii täydellisesti tämän asun kanssa, mitä mä teille tuun presentoimaan juuri ihan kohta. Ihan basic. Tykkään erittäin paljon. Mä tykkään itse valkoisista kengissä silleen overall. Ja sit meillä on tää elefantti huoneessa tässä obviously, eli tää Marimekon kassi, mitä sieltä on ostettu. Tää on niinku nyt syvä hiljaisuus. Tadaa! Eli tämmönen Marimekon erittäin leveä XL-kokoinen paita. Saattaa näyttää vähän tyhmältä tässä, siis tää leveys on next level. Mut siis sit kun se on niinku päällä, niin tää on siis niinku, musta tulee niinku jumalatar. Ja sitten nää housut. Mä sovitin näitä toissa päivänä, niin mä sovitin näitä myös sielläkin ja mä ostin nää nyt sitten loppujen lopuksi. Niin. Ja sit siihen mukaan menevät lasit vielä. Niin kuin erittäin crazy ostos, siis niin kuin Elton John come true. Tän OTD:n kanssa mun mielestä saattaa mennä hyvin nää. Mun pitää vielä se niin kuin testata. Niin. Mut mä oon erittäin niin kuin niin over the top onnellinen tästä. Mä laitan nää päälle ja kuvaillaan sit lisää. Tässä on nyt tää koko asukokonaisuus mun päällä. Siis tiedätkö, mulla on tällä hetkellä semmonen olo, että mä omistan jonkun muotitalon and I fucking love it. Mä en oo siis ikinä, mulle varmaan ikinä tuntunut näin hyvältä jotkut vaatteet päällä. Tää on amazing. Yes, me käytiin Essin kanssa, me tultiin Essin kanssa aikoja sitten jo ulkoonta. Me ollaan tässä syöty, mitäs me ollaan syötykään, huna ja melonia. Tässä näin. Ja sit me ollaan drinksua tässä parhailteen juodaan. Kun mulla oli siis jäänyt yli noista tupareista. Vähän drinkkiaineksia, niin kuin vodkaa ja triplesekkiä, niin ajattelin, että hyödynnetään, ne ei olla kännissä. Ja niin, ja Essi on ihan täysi-ikäinen, niin kuin minäkin, eikö niin? Niin. Joten saamme kyllä nauttia yhden kesäisen drinkin näin. Musta tuntuu, että mä voisin wrap-uppaa tämän maiden tähän. Elikkä tosiaan, jos pidit tästä videosta, niin kerro se mulle jättämällä peukku pystyyn. Essi ainakin tykkää tästä videosta, eikö niin? Kyllä, please like and subscribe. Tilaa tää kanava, se aidosti ja todella tsemppaa mua erittäin paljon näiden viikoittaisten videoiden tekemiseen. Me nähdään taas ensi videossa. Moi moi!